Tervehdys ja tervetuloa uudet tuppaet sarjan jakson pariin. Tänään onkin käsittelyssä semmonen oikea huumoriveikko, ääninäyttelyn maisteri, upea, upea ihminen, hyvät naiset ja herrat, Jukka Rasila. Jukka Rasila, tällä hetkellä 52-vuotias näyttelijä ja ääninäyttelijä. Oulusta ponnistanut komediaosaaja on tullut monelle tutuksi Jugina. Näyttelijän polku alkoi 22-vuotiaana noin suurin piirtein sarjassa nimeltä Häkkilintu vuonna 1991. Polku ei kuitenkaan jäänyt siihen, vaan Rasilla sai useita rooleja ja hahmoja käsinsä. Itselleni Rasilla tuli tunnetuksi Jugishousta. Sen jälkeen FC Venus, erittäin loistava elokuva, suomalaista legendaa, Muita Rasilan suorittamia elokuvarooleja on paljon, mutta tässä vain muutama semmoinen, mitä itse jäänyt mieleen. Kummeli Jackpot-elokuvasta pieni rooli luistelun valmentajaa. Kummeli Alivuokralainen, jossa hän on juontaja Stifu. Kummeli Pitonen, missä hän on Sakari Äes. Se mieletön remppa, missä hän on virkamies. Sekä, niin kuin mainitsin jo, moni muu. Rasilan sarjasuorituksiakin on Loistava määrä, peräti 30 sarjaa takana ja toivottavasti yhtä monta edessä. Pari mainitakseni, kuten Kotikatu, Hymypyllyyn, Juki Style, Putous ja Vedetään hatusta. Mutta vaikka kuinka olisi plakkarissa sarjoja, on jugi ollut myös äänenä todella käytetty mies. Juki kuuluu monien huippuhahmojen ääneksi, kuten itse tälleen Digimon nörttinä niin todella suuri Digimon Adventures ja Digimon Gera tentolmonin Tentomonin evoluutiolinja sekä Hiroaki Ishida. Atlantis ja Karon kaupunki sekä Atlantis ja Mailon paluu, missä hän ääni näyttelee myyrää. Itselleni siis todella tärkeä hahmo, kun mietitään humoristista ääntä. Shrek 1, Shrek 2, Shrek kolmas ja Shrek ikuinen onni, jossa hän ääni näyttelee, uskokaa tai älkää, Aasia. Lilo ja Stitch. Lilo ja Stitch avaruuskoe 626 sekä Leroy ja Stitch, missä hän ääni näyttelee, kyllä, Stitch. Wall-E, missä hän ääni näyttelee Wall-Eitä. Möröt vastaan muukalaiset. Tämä oli ensimmäinen kerta, kun minä siis ä, tiedettävästi löysin Jukkarasilan äänen jostain elokuvasta. Ja se on siis puuttuva rengas. Hotel Transylvania, ykkönen, kakkonen sekä myös kolmonen, jossa hän ääni näyttelee niin mahtavaa suoritusta, Gravy Dragulaa. Räyhä Ralf ja Räyhä Ralf valloittaa internetin jossa hän on väkevä Bill. Nemoa etsimässä hailauman vasarpää, eli ankkuri. Apua olen kala, jossa hän on siis hai. Sekä monia, monia, monia muita isoja ja vaikuttavia rooleja. Itselleni ainakin Tentomon oli lempparilapsena, siis totta kai, kun sä yrit katsoa jotain animaatiota tai jotain muuta vastaavaa piirrettyä, sä yrität löytää sieltä sen hahmon, minkä sinä pystyt samaistumaan, peilaamaan sen oman itsesi sinne sarjaan. Ja mulle se oli Izzy, eli siis Koshiro, näin meille suomeksi. Ja mulle Koshiro oli hahmona se pikku nörtti, jolla oli tiedonjanoisuutta, joka oli vähän niin kuin silleen sivuroolissa koko aika. Mutta sen jälkeen kun tuotanto vietiin Vernelle ja Digimonista tuli oikeasti niinku kuunneltavan kuulonen, niin sen jälkeen Tentomon heräsi eloon. Tentomonin ääni, Jukkarasilan ääni, se on aivan uskomaton, kun puhutaan siitä, että kuinka se pystyy luomaan sillä äänellään sen hahmon kokonaan uusiksi. Katso, Devimonin musta esine. Niinpä on, jos pysäytämme tämän. Ehkä pystymme estämään, ettei saari ajaudu erilleen. Miten me pystyisimme liikuttamaan noin raskasta esille? Annetaan sen olla ja etsitään mieluummin muut. Äiti! Isä! Katso, kaikki ovat täällä. Vandemon, tulimme nujertamaan sinut. Ja minähän tulen myös. Se saisin kuulostamaan niin humoristiselta ja välillä vähän tyhmältä, mutta silti viihdyttävältä koko ajan. Aina kun Tentomon sanoo jotain, niin mä odotan, että mitä sieltä tulee seuraavaksi. Aivan loistava suoritus. Jukka Rasila on huippuihminen. Jukka Rasila on aivan huippukoomikko, näyttelijä ja ääninäyttelijä. Häneltä löytyy varmasti jokaiseen tilanteeseen jotain. Ja kun sä näet Jukan tv tai sarjassa, niin hänestä vaan huokuu se. hän ei ole kusipää. Hän on nöyrä, ja iloa täynnä oleva ihminen. Nautin todella paljon hänen työstään ja hänen viihteestään. Kiitoksia Jukka Rasila. Ja teille katsojat, nyt kun tiedätte kuka Jukka Rasila on, kuka olisi seuraava? Kerro kommenteissa. Se on taas seuraavaan jaksoon. Op, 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 ennen kuin menet minnekään tästä näin, niin hei. Nopea ilmoitus, eli olemme nyt tyttöystävän kanssa muuttaneet ja sen takia tässä on ollut siis todella pitkään taukoa sekä tässä on ollut nyt kaikkia muutakin elämän touhuja ja menoja. Jotenka siis ei tule varmaan teille hirveän isona yllätyksenä se, että tämä sarja on ollut näin pitkällä tauolla. Ja yritän kuitenkin pitää tätä YouTube-toimintaa omaa musiikkia, niin omaa radiota, niin omaa työkuvioita, kaikkia asioita niin pinnalla vähän sen. Niin totta kai että näiden tämmöinen kirjoittaminen, äänittäminen sekä videon muokkaaminen, se syöpi aikaa todella paljon, niin sitä aikaa mulla hirveästi ei ole. Mutta yritän kyllä tulevaisuudessa panostaa tähän asiaan vähän enemmän. Jotenka siis kerro kommenteissa, kuka on seuraava. Näkemiin!